Hyvää huomenta kaikille tätä pimeästä. En tiedä miten video tulee ja kuinka tää sitten tää naksahtelee tää kamera tässä videolla, mutta testaillaan nyt sitten kuvan laatua ja tehdään pieni testi. Semmonen testiajon video tästä nyt sitten, että ottaako se pahasti tohon kameraan sitten. Kuinka pahasti se kamerassa pörähtää, kun ollaan heräämässä justiin jo. Sellaista. Mutta joo, katsotaan nyt sitten. Hyvää huomenta vaan kaikille. Mä lampaat pesäsin jo. Parta en ole vielä ajanut, mutta se ajetaan kylläkin. Partaakin kyllä ajetaan. Tervetuloa meikäläisen matkaan tässä nyt sitten. Joo, pitäis vähän siivotakin, mutta mennään tästä nyt katsomaan sitten. Suodaanko me nyt sitä? Täytyy ottaa tosta noin kaksi pulloa pois. Saadaanko me täältä kahvit? Partakin pitäis kohta ajaa. Mulla on täällä kauheasti näitä pulloja. On vähän tullut vähän ryypiskeltyä. Pon Aquan tällaista villipäärynä kuplajuoma. Ja sitten tällaista on tullut vedettyä naamariin. Sinkki, jasmiini, iholle pitäisi olla. Tää on iholle, toi on iholle. Tollosta on tullut ryypiskeltyä nyt aika runsaasti. Katsotaan, saadaanko me kahvetta. Tervetuloa vain tänne näin, morjesta vaan sinnekin. Kotisohville vaan, missä videon sitten ikinä katsoneetkin. Sellaista. Nyt mä otan tästä kahvetta naamariin. Aamukahvia naamariin sitten. Tossa mä jo vähän ihmettelin mun yhtä lusikkaa. Että onks tää ruostunut tää lusikka pilalle, kun tää on ihan tämmösen ruostepilkkuja tässä lusikassa. Tai onks tässä pinnoterikko on tullut lusikasta. Onko lusikasta pinnoterikki, kun tää on ihan aika ruosteinen. Tässä on ruostepilkkuja pinnassa, niin onko lusikan pinnote rikkoontunut, että se ruostuu? Voiko se olla ruostumatonta? Ei voi ruostumaton teräs ruostua, jos mä en tiedä meneekö siitä pinnoterikki ruostumattomasta teräksestä. Tai sit se ei ole ruostumatonta terässä toi. Ollenkaan, kun se pinnote on rikki. Tai en tiedä onko pinnoterikki vai mikä ruostepilkkuja siinä on sitten. Kun muissa lusikoissa ei ole mitään tällaista pinnoteongelmaa. En ole tavannut. Näin. Mutta joo. Tästä sitten polkaistaan tää sunnuntai kahdeksas päivä. Eikö se ole hurjaa, kun mennään jo tätä niin kuin vuotta, tätä tammikuuta, mennään niin paljon eteenpäin, että jo 8. päivä on tämän vuoden puolella menty. Kohta, nyt 7 päivää on menty jo tammikuussa. Lähentelkää, me ollaan menty viikko, me ollaan kohta yksi kokonainen viikko menty. Ei ihan vielä kokonaista viikkoa, mutta kohta on ensimmäinen viikko käynnistä. Ensimmäinen viikko on kohta menty jo, tai me ollaan se menty jo, vaikka sunnuntaita ei ole vielä menty, mutta me ollaan silti viikko menty, kun lasketaan se ensimmäinen päiväkin, joka ei vielä kulunut tähän, tai on 7 päivää mennyt tästä vuodesta, niin viikko on kulunut, ja se on siinä, that's it, ei sitä sen enempää. Näin, viikko on kulunut ja 8. päivä menossa, näin se nyt vaan menee. Kukin laskee omalla tyylillään noita, montako päivää on kulunut, niin. Mutta ei siitä sen enempää. Mut joo, nyt sitä kahvia, kun on vähän viileä sisätiloissa, niin. Ollut vähän viileä ilma täällä sisällä. Joo. Ja sitten tossa, mä en kiivennyt tein yhden jutun. Tässä on tää meikäisen mokkamaster, mutta ei siitä sen enempää niin. Katsotaan täällä tää lämpötila, mitä tää lämpötila huutaa täällä sitten. 20 astetta. 21 on, mitä saa olla sisällä lämmintä, mutta täällä on 20 astetta se antaa meille. 20 astetta, noin 20 astetta se nyt huutaisi täällä sisällä. 20,
rapiat. Niin, sitten mä tässä kiipeilin tänne ylös, vähän tänne, näin, tänne kulmahyllylle, katselemaan tuolla jakkaralla. Ja mitäs mä täältä löysinkään? Te muistatte varmaan joulukuussa, kun mä ihmettelin, että missä mun joulukuusen jalan siipimutterit on. Ja mä etsin niitä kissoja ja koirien kanssa, että mä en löydä niitä mistään. Niin, kattokaa. Mitäs tapahtui? Mä löysin siipimutterit. Ne oli lähempänä kuin koskaan, noi siipimutterit. Vanhan kuusen omat siipimutterit, ettei tarvi uuden kuusen siipimutterita käyttää. Nyt mä löysin noin vanhan joulukuusen siipimutterit. Aivan kautta, kun ne löytyy. Ei niissä kauaa olekaan tuhissut, kun mä ne löysin. Mulla tässä kulmahyllyssä on tämmönen lasista tehty alusta, missä on kaksi joutsenta. Siinä on kaksi joutsenta. Niin ne oli siinä ollut koko ajan. Ne on siinä ollut koko ajan. Ja mä en tiennyt, että ne on siinä. Ne olisi vaan pitänyt etsiä niitä paremmin. Eikä lähteä heti nappaamaan uuden kuusen, uudesta joulukuusesta, mikä tuli lahjoituksena, niin siitä ottamaan siipimutterita. Onneksi nekin on nyt tallessa, ne mutterit. Noikin löytyy, noin vanhan kuusen siipimutterit löytyy näppärästi. Ai että ne löytyikin kuin luikaus. Mut joo, tämmöstä nyt kahvia naamariin ja tästä lähdetään tätä aamua viettelemään mukavasti. Mukavissa merkeissä, niin katsellaan sitten, miten tää aamu tästä menee. Ja pahoitteluni sitten, jos ääniraita kamerassa nitisee ja natisee, kun tämä kuva on suotettu nyt tällä GoPro Hero 5:llä, niin toivottavasti ei naksu ja nitise tähän videolle sitten. Mut joo, nyt sitä kahvia naamariin ja näillä eväillä kohti sunnuntaipäivää. Oikein rauhallista ja mukavaa sunnuntaita. Kaikki on ihan 5/5. Kiitos kaikille lahjoittaneille ja kommentoijille ja tilaajille ja kaikille teille. Te olette mahtavia näihin kuviin ja tunneleihin. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunneleihin.